Moi kaikille! Se on vuoden 2023 viimeinen päivä ja perinteisiin meillä kuuluu yleensä tähän jätkänkynttilöitä uudelle vuodelle, koska uutena vuotena tulee meidän oltua aika paljon illalla ulkona. Tykätään, me saatetaan paistaa makkaraa tai grillijuustoa tai jotain muuta vastaavaa ja niin ne kiva on, kun ne jätkänkynttilät sinne sitten loimottaa. Joten eiköhän me tempasta tehdä muutamat jätkänkynttilät tässä yhdessä. Semmosia niistä nyt sitten tuli. Tuo oli kaikkea, kun ei laipa pittuus yltänä tuosta yli, niin kaikki ärsyttäviä sahata. Eihän se kun jurro, niin kyllähän se männöö tuossa. Ja vai sitten minusta oli paljon mukavampi siirtyä hommaan tätä. Tähän meni kyllä niin hyvästi sutjakasti tuo ja minä tarkoituksella heitin. Isäntä sanoi, että pitää saada aina loppuun asti, vaan minä tarkoituksella heitin tuohon asti. Tuo sahuu. Se on minun tyylinen ja minusta tästä tuli kaikkein nätein. Tää koko ajan halusi viettää tuonne oikealle Sitten tuossa tuli tuo oksa. Tuossa kohti, niin sitten se lähti vetämään tuonne ja sitten annoin vaan mennä. Mä ajattelin, että no kyllä se sen verran ehkä, mutta liian lähelle se olisi tullut tuolta ihan reunasta ulos, niin piti kääntää sitten tuo. Mutta tää on kaikkein taiteellisin. Mä on tosta 261 ketju. Hirmaa ketju. No niin, joo.
kommesti pallaa kyllä. Täytyy sanoa kyllä, että katsokaapa tätä, mikä meni sahatessa ihan vinnoon, niin kaikkein paras on tässä tämä tuli. Niin minä ajattelin, että siis itselle tuli semmonen olotila, että kun tuossa on tuo lisähaara tuonne noin, niin siihen tarttu se tuli niin nätisti, niin sit se polttaa tuosta keskeltä. Niin ajattelinpa ihan, pitääpä tämä ottaa nyt testiin, että pitääkö siihen aina semmonen sopiva viilos tehdä ja sitten sahata näin, niin se lähtisi tolleen nätisti palaamaan. Tuossa missä nuo on suoraan, tässä missä nämä on suoraan, niin tämä on tämmönen tämän näköinen tämä tuli. Tämä ei tonne oikein tonne sisälle on vielä lähtenyt. Mutta täällä näkyy olevan sen verran on pakkasta, että kamerasta tuntuu akku piiputtavaan, niin no niinhän siinä sitten kävi, että se akku pääsi loppumaan ihan yllättäen ja mutta siinä oikeastaan ne jätkänkynttilät palo tosi nätisti ja niitä käytiin aina kohentelemassa sitten sen mukaan mitä tarvittiin, niin ne paloi kyllä ihan loppuun asti. Ja se kolmas iso jätkänkynttilä sitten vielä, kun ne pienemmät oli palannut, niin käytiin alkuyötä se taisi olla jo, niin sitten virittelemässä tuonne kanssa. Ja sekin paloi kyllä ihan tosi uppeasti. Joten kaikille, nyt kun vielä muistan tässä vaiheessa sanoa, niin kaikille oikein hyvää uutta vuotta, eli tätä vuotta 2024 kaikille katselijoille halutaan toivottaa. Sitä ei enää ehtinyt se kamera siinä tallentaa, kun akku loppui. Mutta nyt on ollut muuten aika kovia pakkasia. Nyt on laskenut sen verran pakkanen, että tänä aamuna ei ollut, tai nyt kun lähdin tuossa äsken ulos, niin ei ollut kuin 33 astetta pakkasta enää, niin nyt pääsee jo vähän puuhastelemaan. Meillä se 40 meni rikki ja kahtena eri yönä. Ja silloin kun oli se kylmin päivä, se oli ehkä se torstai-päivä, niin silloin ei mittari, se oli -39,5, 5,6 ja 0,9. Koko sen torstai-päivän pysyy siellä pakkaneen ja sittenhän se seuraavana yönä 40 yli kanssa räpsähti. Mutta nyt onneksi taitaa nämä pakkaset vähän hellittää, niin pääsee siinä suhteessa pikkusen helpommalla. Moni varmaan miettii muuten noita meidän vesiputkia, että mitenkä ne on pärjäs, kun me laitettiin se saattokaapeli siihen ympäri eikä sinne sisään. Ja just tosissaan johtuu siitä, että minkä tautta sitä sinne sisään ei laitettu, kun me olisi pitänyt tuolta päälinjasta, kun se haarautuu tähän, niin se olisi pitänyt sieltä käydä katkaisemassa, että me olisi saatu sinne. Niin se olisi tuolla lumenpeiton alla ja kaiken, niin sen takia laitettiin se siihen ympärille. Niin muuten vedet pysyy lämpimänä. Niille 2 pakkasimmalle yölle me pistettiin semmonen pieni lisälämmitin varuilta sinne. En tiedä, olisiko tarvinnut, mutta ei se tuntunut siellä hirveästi huutavan, kun ohi käveli siitä. Mutta varuilta laitettiin pieni lisälämmitys ja nyt se on jo otettu sitten poikkeen sieltä, niin hyvin on vedet kulkenut. Sen verran mutta ei mitään, lähdetään vähän kahtelemaan, että mitä sitä tänään olisi vähän tekemistä. Meillä on täällä tilalla tämmönen keskuslämmitys. Systeemi, mikä meillä ei ollut sillä vanhassa paikassa. Siellä lämmitettiin vaan leijuunia. Joo, täällä tosissaan tämäkin systeemi, niin milloinka liene joskus 80-luvulla. Tässä oli joskus hakelämmityssysteemi tässä hommassa, mutta nyt minä en osaa sanoa vuosilukua, milloin tämä on niinku puulle siirtynyt tämä lämmitys tässä. Ja
Täällä sitä sopii nyt käydä aina juoksentelemassa nyt pakkasta aikaa. Hilipasta tuota pitkin pihoon, niin kyllä se aina välillä vähän kylmällä hyrrähtänä, kun ei ole käynyt sitten niin paljon pieleen, että tuolla ulkona tarkennoo. Meillä on tarkoitus sitten ruveta tuhkat ottamaan tästä. Rupeaa olemaan niin täynnä, että... Hei, nyt kerroin, tässä on joskus ollut hakelämmitys. Niin, minä vuonna se on muuttunut sitten tähän niin sanotusti puulämmitykseksi tämä. Tai vuosikymmen edes. 80-luvulla. No näin minä veikkaisin. Ai, että siis 80-luvulla on vaihtunut siitä puulämmitteiseksi. Kyllä. Ja sitä ennen oli hakkeella. Kyllä. Joo. Milloin sitä vesikiertolämmityssysteemi on? Tämä on ollut ihan alakuriin. Elikkä 50... 66 on tuo. Ei kun 66. Niin. Mitä minä höpötän? Niin, 66. Niin silloin on tämä systeemi rakennettu. Onko siellä muuten mihinkä sä laitat sen? Auki. Joo. Niin, auki. On auki. Ovessa. Skilitski harjulla tällä. No. Varoajassa, niin onko sinne 10 astetta? Mä katson vähän 15, niin... Tuletko laittamaan? Voi minä tulen laittamaan. Tule laittamaan. Minä siestän tätä, kato ensi sytytykseen tuota puuta. Ja tuota. Tai ainakin kuoret otan niistä irti. Käydään kohta missään. Mulla on aina tapana tehdä tällä, että kun näitä joko jätän tuohon syrjään, niin seuraava sytytystä varten tästä, no tuolla on tommonen laatikko, niin irti. Kun minä en muuten kehtaa tuohia silleen kerätä valmiiksi, niin mä annan näistä tusopia. Otetaan. Niin aina sitten nappailen näitä tuolla. Mikä nyt tälleenkin asti lähtee, niin seuraava sytytyksi. Joo, hän lämmitää. Tuli tuolta hallista, niin siellä on just sen verran vähän lämpimämpi. Onneksi, kun mitä tuossa ulkona tiellä. Ei se mennä lähteä millään se hallilämmitin nyt oikein pyörimään, niin isäntä jääpi tuonne nyt sitten sitä poltinta rassailemaan. Se on niin ahasta tehdä, niin siellä ei oikein saa kunnolla nyt kuvattua. Niin katsotaan, toivotaan, että hän sopii sen laitettua. Muuten pitää keksiä jotain muuta.
Täällä on kyllä ihan kirpakka keli. Ei täällä oikeastaan niinku muuten kyllä pärjää, mutta siis posket meinaa tuntuu, että niissä kipristelee kyllä tosi paljon. Mulla ei edes nenää ole jäätynyt, mikä on ihme. Mutta siis posket on, joko mulla on mustaa pitkin nuomoa. Mutta kaunis on keli ja täytyy tässä kohta käydä vähän se ulkoilemassa lisää. Mutta minä taidan lähteä nyt laittamaan minun työpistettä kuntoon. Tai siis työpistettä. Miksi sitä nyt ikinä kututaankaan, laitan näytöt ja kaikki on vielä mulla muuton jäljiltä paketissa, niin ajattelin ne tuonne sisähommana viritellä, niin suopi sitten tietokonettakin käytettyä vähän paremmin tai mukavammin ja vähän siihen, jotta äänentoistoa ja semmoista pientä. Mutta mukava, kun olit mukana meidän kanssa täällä 33 asteen pakkasessa vähän puuhastelemassa ja ennen pakkasia kerettiin laittaa, valmettiin pikkusen siitä tyhjennettiin tankkia ja ilmattiin vähän polttoainejärjestelmää sun muuta, niin siitäkin video tipahtaa tässä ihan lähipäivinä. Kiitos kun olit mukana ja muista tilata kanava, jos tykkäät katsella näitä meidän tuusailuja täällä ja nähdään sitten ensi videolla. Se on moi!